George Lucas onnistui ensimmäisellä Tähtien sodalla pilaamaan monen fanin odotukset. Käsittämättömän huonoa dialogia ja tarinan kuljetusta Jar Jar Binksistä nyt puhumattakaan. Konehirviö ärsyttää vieläkin ja vahvasti. Mutta jos totta puhutaan, elokuva ei ole ihan niin huono, miksi sitä väitetään. Mukana on kuitenkin aitoa Lucas-henkeä monessa kohtaa, suurta seikkailua ja mystisiä paikkakuntia. Odotukset eivät kuitenkaan olleet kovin suuret kloonien hyökkäyksen suhteen, ja muista valuneeni teatterin lähinnä haukotellen ja kuraista iskua odottaen. Toisin kuitenkin kävi, sillä Lucas onnistui tässä jatko-osassa huomattavasti edellistä paremmin. Jos katsoisin lapsuuden toiveiden mukaisesti, niin kloonien hyökkäys hipoi jo täydellistä vastausta tähtisiin unelmiin. Uskomattomia mestoja, hienoja kaupunkikohtauksia, monta jediä kerralla ja vieläpä kunnon asteroiditulitteluakin siinä välissä. Kauniin leffasiirron lisäksi ekstrapuoli on myös hanskassa, kuten edelliselläkin levyllä. Kommenttia löytyy Lucasilta ja tuotantotiimin jäseniltä, ja kaikenlaista pikkusälää on siellä seassa joka menussa. Poistettuja kohtauksia on niitäkin 8 kappaletta, ja jälleen kerran tietokoneanimaation saloihin pureudutaan pintaa syvemmälle. Muutama turhempi promon omainen dokkari on myös siellä seassa, mutta pääasiassa voidaan sanoa, että levytilassa ei ole säästelty, ja laatuakin löytyy. Aivan edellisen tasolle ei ehkä kuitenkaan päästä, mutta lähettä liippaa ja voidaan sanoa, että sälää on riittämiin tiukemmallekin fanille. Toisin kuin ensimmäinen osa, kloonien hyökkäys ei tunnu niin ympätyltä, vaikka toki sisältää paljon omaksuttavaa. Anakin on kieltämättä kamala kloppi, mutta yhä vain kaunistuva Portman pelastaa päivän, ja McGregor partajereilee paljon edellisosaa uskottavammin. Christopher Lee on myös täydellinen valinta saagaa värittämään. Ei voi muuta kuin ihmetellä, miten vanhan mestarin karisma onnistuu liitämään niin vaivatta Tähtien sodan ja Keskimaan välillä. Täydellistä Tähtien soppa viihdettä tämä ei silti ole, mutta kenties aika on mennyt jo niin paljon eteenpäin, ettei sellaista voi enää syntyäkään Lucasin kynästä. Huono elokuva silti ei ole kyseessä, päinvastoin. Saas nähdä, miten ensi vuosi sitten aukenee. Pari Matrixia, viimeinen Tähtien sota ja viimeinen Sormusten herra. Kenties ne lopun ajat ovat vihdoinkin koittaneet, kun näin monella herkulla hellitään. My mother. Oh yeah, it's me. She's not mine no more. I sold her. You sold her? Years ago. Sorry, Annie, but you know, business is business, huh?